Siis tämähän on julkinen paikka käsittääkseni. Minä hoidan tässä vakuutusasiaa. No, Mulla on tässä nyt ongelmia. Siis on kesken, mutta mä oon sanonut, että mä en pysty tänne enempää. Et pysty. Eli poistetaan paikalta sitten. Eli poistetaan paikalta. Me selvitämme vakuutusasiaa, kun tää paskalapka... Turpa kiinni! Hän selvittää nyt. No siinähän hillu. Siis Tampereelta olisi niinku asiaa hoitamaan. Joo. Tulossa. Vaan on kokouksessa, että ei... Niin ei pysty. Ei pysty. No niin. No sitten herra kun tää asia Tästä on, nyt, niin herra pois. hei, tässä nyt keskustellaan tulevaa maksua, että pannaanko tää neljään erään. Mikä sulla nyt on? Ylös. Ei jumala! Älä pistä hanttia. No en pistä, mutta mikä nyt on jutun juoni? Mikä tässä on problema? Pannaan sulle kanssa. Miksi? Pidätkö nyt vähän tiukemmalle, Käsi. että... Miksi? Ai hyvä lapsi. Toinen käsi, pistä se kamera pois. On teillä hauska. Että tällainen oikeusvaltio. Niin, miten tää vakuutusmaksu nyt selvitetään? No mä oon sitä Heli-Jaanaa pyytänyt, että teille ei voi puhelimitse ilmeisesti olla Ei, koska yhteydessä. täällä on kuitenkin paikka, missä voidaan asiaa hoitaa. Joo, mutta hän ei myöskään, hän on Tampereella toimii, että hän ei myöskään voi paikan päällä.